Tammisaaren Energia on mukana omalla osahankkeellaan Suomen ympäristökeskuksen johtamassa Life IP Canemur-projektissa. Koko projektin tavoitteena on todentaa, että voimme edetä ilmastonmuutoksen hillinnässä etuajassa Suomen virallisiin tavoitteisiin nähden. Tammisaaren Energia tulee asentamaan yhteistyössä muiden yritysten kanssa entistä älykkäämpiä ja tehokkaampia sähköautojen latausasemia toimialueelleen. Lisäksi osahankkeessa pyritään löytämään ratkaisuja sähköautoihin liittyvien kustannusten vähentämiseksi. Sähkövarastojen ja latauspisteiden yhdistämistä kehitetään optimoivalla tietojärjestelmällä, jotta saadaan rajoitettua sähköverkosta otettavaa sähkökuormaa. Löydettyjä ratkaisuja tullaan levittämään läntisellä Uudellamaalla ja ratkaisu voidaan kaupallistaa koko Suomen alueelle. Toimenpiteet tehdään Tammisaaren Energian omistamissa latauspisteissä. Tavoitteena on saada liikkeelle 2000 uutta sähköautoa, jotka ajavat 20 000 kilometriä vuodessa, vähentäen hiilidioksidipäästöjä arviolta 4800 tonnia vuodessa. Säästettävän energian ohjausvaikutus toiminnan aikana on arviolta 4000 megawattituntia ja hiilidioksidipäästö vähenemä arviolta 2000 tonnia vuodessa. Suomessa metsät on hiilinielu ja erityisesti puusto on hiilinielu sekä kivennäismaalla että turvemailla. Turvemailla kuitenkin maaperä aiheuttaa huomattavat päästöt. Suomessa on 5 miljoonaa hehtaaria ojitettuja turvemaita, jotka on ojitettu metsätalouskäyttöön, ja hajoava turvekerros tuottaa huomattavat päästöt. Tässä hankkeessa pyritään hillitsemään näitä maaperän päästöjä ja testataan jatkuvapeitteistä kasvatusta, käytännön testausta metsikkömittakaavassa ja tiedonsiirtoa maanomistajille tehdään tässä hankkeessa. Luonnonvarakeskus tuottaa suositukset turvepeltojen ja metsien ilmastoviisaaseen hoitoon. Hanke jalkauttaa kosteikkoviljelyn Suomeen ja antaa tukea sitä kokeileville maanomistajille. Kosteikkoviljely on märässä maassa viihtyvien kasvien viljelyä korkean pohjaveden pinnan vallitessa. Ja tavoitteena on hidastaa turpeen hajoamista pellossa samalla kun tuotanto jatkuu. Ja tässä hankkeessa tehdään konkreettisia toimenpiteitä yhdessä maanomistajien ja kosteikkoviljeltyjen tuotteiden jalostajien kanssa. Silloin saadaan käyttökelpoista tietoa menetelmien mahdollisuuksista, rajoituksista ja kustannustehokkuudesta. Tutkimustuloksista ja ilmastoviisaista ratkaisuista kerrotaan ja viestitään sekä sidosryhmille että laajemmin. Hankkeessa tehdään kasvihuonekaasumittauksia kohteilla, joita käytetään myös koulutustilaisuuksissa, kun siirretään tutkimustietoa käytännön toimijoille, neuvontaorganisaatioille, maanviljelijöille ja metsänomistajille. Canemuren toimenpiteillä tuetaan Turussa vähähiilistä kaupunkisuunnittelua. Ja ne toimenpiteet liittyy sekä ilmastonmuutoksen hillintään että siihen varautumiseen. Hillintään liittyen kehitetään energiatehokkuutta sekä yksittäisten rakennusten osalta että sitten alueellisesti Skanssin kaupunginosassa. Tämän lisäksi Skanssin kaupunginosaan perustaa uudenlainen kaupunginosakeskus. Ja tämän kaupunginosakeskuksen tehtäviin kuuluu edistää älykästä liikkumista ja jakamistaloutta. Kaupungissa kehitetään uudenlaisia työkaluja vihreän ja vettä imevän infrastruktuurin lisäämiseen kaupungissa. Ilmastonmuutos vaatii kaupunkeja sopeutumaan. Turussa me sekä vähennämme päästöjä että parannamme kaupungin kykyä kestää ilmastonmuutosta. Avainasia tässä meillä on luontopohjaiset ratkaisut, joiden avulla kaupunkia voidaan viilentää ja sade- ja tulvavesiä voidaan paremmin hillitä. Samalla saadaan kaupunkilaisille terveellistä ja viihtyisää elinympäristöä, jossa myös luonnon monimuotoisuus kukoistaa. Kohti ilmastokestävämpää alue- ja kaupunkisuunnittelua. Osahanke toteutetaan Ilmatieteen laitoksen ja Suomen ympäristökeskuksen yhteistyönä. Osahankkeeseen liittyy erilaisia kestävyyden teemoja, kuten luontopohjaiset ratkaisut ja ilmastopäästöjen vähentäminen. Osahankkeen tavoitteena on kehittää ilmastokestävän alue- ja kaupunkisuunnittelun ohjeet, joissa otetaan huomioon ilmastonmuutoksen hillintä ja muutokseen sopeutuminen. Näistä ohjeista hyötyvät kaikki Suomen kaupungit. Työ on jaettu 4 työpakettiin. Työ alkaa tutkimus- ja kehitystiedon kokoamisella, seuraavassa vaiheessa pidetään suunnittelutyöpajoja ja näiden pohjalta kehitetään lopulta ilmastokestävän kaupungin suunnitteluohjeet.
Suunnittelu- eli charrette-työpajoissa käytetään osallistavan yhteissuunnittelun menetelmiä. Työpajat ovat hyvin käytännönläheisiä ja niissä käytetään apuna piirroksia, karttoja ja esimerkiksi pelejä. Osahankkeen lopputuloksena on suunnitteluohjeet, joista tehdään painettu opas sekä interaktiivinen työkalu ilmasto-oppaaseen. Ohjeet sisältävät parhaat käytännöt alue- ja kaupunkisuunnitteluun ilmaston näkökulmasta. Ohjeilla pyritään vahvistamaan ilmastonmuutoksen hillintää ja muutokseen sopeutumista sekä parantamaan ilmanlaatua, ympäristöä, terveyttä ja sosioekonomisia olosuhteita. Meidän osahanke kytkeytyy Lohjan asuntomessuihin, jotka pidetään vuonna 2021 Hiidensalmessa. Hankkeessa pyritään hillitsemään rakentamisen, asumisen ja liikenteen ilmastovaikutuksia. Nyt tässä hankkeen alussa tuomme ilmastonäkökulman mukaan messualueen suunnitteluprosessiin, esimerkiksi rakentamistapaohjeeseen ja tontinhakukriteereihin. Seuraavaksi sitten kannustamme rakentajia ja muita toimijoita ottamaan ilmastonäkökohdat huomioon alueen toteutuksessa. Tavoitteena on, että Hiidensalmeen rakennetaan energiatehokkaita taloja, joissa tuotetaan ja hyödynnetään uusiutuvaa energiaa ja joissa on varauduttu sähköisen liikenteen yleistymiseen. Lohjan asuntomessualue on hyvä esimerkki fiksusta kaupunkirakentamisesta. Etäisyys Lohjan keskustaan on alle 2 kilometriä, eli pyöräily on varteenotettava vaihtoehto oman auton käytölle. Lisäksi me pyritään saamaan alueelle yhteiskäyttöisiä sähköautoja ja sähköpyöriä. Nämä meidän ratkaisut tulee saamaan varmaan mukavasti näkyvyyttä, koska asuntomessuilla vierailee vuosittain pitkälti yli 100 000 kävijää. Tervetuloa Lohjalle! Hyvinkään Kanemure muodostuu 4 osatehtävästä. Uuden asuinalueen suunnittelu hiilineutraalisuuden lähtökohdasta. Tutkittavia osa-alueita ovat muun muassa kestävän liikkumisen edistämisen tavat uudella asuinalueella, alueelle sijoittuvien asumista palvelevien toimintojen merkitys liikkumisen tarpeen vähentämisessä sekä rakentamisen erityiset määräykset ja rakentamisen ja käytön aikainen vähähiilisyys. Tuloksena laaditaan kuvaus siitä, miten asemakaavaprosessissa vaikutetaan hiilineutraaliuteen ja määritellään siihen liittyvät toiminnalliset selvitykset ja tavoitteet. Hyvinkäällä järjestettiin vuoden 2017 syksyllä kestävän liikkumisen hackathon. Sen tavoitteena oli saada ideoita ja löytää ratkaisuja kestävä liikkuminen 2030 ohjelman toteuttamiseen. Nyt hackathonissa syntyneitä ideoita viedään eteenpäin käytännön tasolle ja innostetaan kuntalaisia ideoimaan, miten he itse voisivat liikkua nykyistä enemmän kävellen, pyörällä ja joukkoliikenteellä. Hyvinkään paikallisliikenteen voimassa oleva käyttöoikeussopimus päättyy vuoden 2020 lopussa. Uuden sopimuksen laadinnassa tarkastellaan joukkoliikenteen järjestämistä hiilineutraalisuuden näkökulmasta ja tunnistetaan konkreettisia toimia asian edistämiseksi. Hyvinkään kaupunki on käynnistänyt yhteistyön paikallisten yritysten kanssa yhteiskäyttöpyörien käytöstä. Ensimmäinen pilotti toteutettiin Konecranes osakeyhtiön kanssa syksyllä 2018 ja seuraavasta pilotoinnista on sovittu Hyvinkään sairaalan kanssa keväälle 2019. Hankkeeseen etsitään koko ajan uusia kiinnostuneita yrityksiä ja näin pyritään laajentamaan kokeiluja ja pyörien käyttöönottoa Hyvinkäälle. Lopullisena tavoitteena on luoda Hyvinkäälle kaikille käyttäjille eli kuntalaisille ja Hyvinkäällä työskenteleville avoin yhteiskäyttöpyöräjärjestelmä. Moikka Tampereelta! Täällä Tampereen kaupunkiseudun Kanemure-hankkeessa me keskitytään kestävään liikkumiseen. Tavoitellaan kestävien kulkutapojen ja matkaketjujen vahvistumista ja sen myötä sitten liikkumisen ilmastovaikutusten pienentymistä. Ja meillä on tässä hankkeessa mukana Tampereen lisäksi kaikki kaupunkiseudun kunnat ja kaupungit. Eli Kangassala, Lempäälä, Vesilahti, Pirkkala, Nokia, Ylöjärvi ja Orivesi. Huomio meillä on erityisesti kestävissä matkaketjuissa ja joukkoliikenteen runkolinjoissa, eli keskitytään siihen, miten saataisiin niille tiheän vuorovälin runkolinjoille lisää matkustajia. Ja alueet on erilaisia. Meillä on jokaisesta kunnasta 1 tai useampi alue.
millä toimenpiteitä testataan. Alueet on erilaisia ja sen myötä sitten konstit on erilaisia. Eli voidaan toteuttaa jotain uusia palveluja, vaikka yhteiskäyttöautoja tai yhteiskäyttöpyöriä, lisätä infraa, parantaa sitä valaistusta, pyöräpysäköintiä vaikka. Ja sitten tämmöisiä liikkumisen ohjauksen toimenpiteitä, eli erilaisia markkinointia, tempauksia ja kokeilumahdollisuuksia. Kanemure-Lahden osaprojektin nimi on Vähähiilisiä ratkaisuja korjausrakentamiseen. Ja me keskitytään jo olemassa olevan rakennuskannan, miten voidaan kustannustehokkaasti alentaa sekä energiankulutusta että ilmastopäästöjä. Ja me keskitytään erityisesti Lahden talot Oyn vuokrakerrostaloihin ja niissä toteutetaan peruskorjauksen yhteydessä niin erilaisia energiaremonttitoimia, mutta myös jälkikäteisasennusta ja ihan energianeuvontaa. Ja mitä tuloksia tästä saadaan, niin niitä levitetään muihin asuinrakennuksiin sitten täällä Lahden seudulla ja tietysti muihin Kanemure-kuntiin Suomessa ja sitten kansainvälisesti meidän näissä KV-verkostoissa. Concrete Solution-nimisessä osahankkeessa tutkitaan suomalaisen rakennuskannan hiilensidontakykyä. Mehän tiedetään, että sementin valmistuksessa ja sitä kautta betonin rakentamisessa syntyy ilmakehä hiilidioksidia. Suomessa sementin valmistuksen osuus kasvihuonekaasupäästöistä on noin 1,5% luokkaa. Toisaalta nämä betonipinnat, mitä valmistetaan, ne myös sitoo hiiltä. Tämä ilmiö on tunnettu jo vuosikymmeniä, mutta sitä ei oikein osattu ajatella, että sillä olisi merkitystä hiilen sidonnan ja sitä kautta ilmastonmuutoksen kannalta. Potentiaalihan on suuri. Suomessa valmistetaan betonia yli 10 miljoonaa tonnia vuodessa ja sitä potentiaalia vielä kasvattaa se, että sitten kun betonirakenteet tulee käyttöikänsä päähän, ne tyypillisesti murskataan ja se betonin murskeen pinta-ala, hiilidioksidin sitova pinta-ala on tietenkin valtavasti suurempi kuin se alkuperäisen rakenteen. Tässä hankkeessa tutkitaan oikeastaan 3 asiaa. Ensinnäkin sitä, kuinka paljon tätä hiiltä sitovaa betonipintaa Suomesta löytyy. Toiseksi selvitetään, kuinka paljon syntyy tätä kierrätysbetonimurska ja mikä on se murskan maantieteellinen syntyjakauma, missä päin Suomea sitä on käytettävissä. Ja kolmanneksi, mikä on optimaalinen tapa kierrättää tätä betonimurskaa sillä tavalla, että voidaan maksimoida tämä hiilensidontakyky. Ensimmäisessä ulkomailla tehdyssä tutkimuksessa on tultu siihen tulokseen, että jopa puolet sementinvalmistuksen prosessiperäisestä päästöstä, eli sitä kalkkikivestä lähtevästä hiilidioksidista, voisi sitoutua saman tien olemassa oleviin betonirakenteisiin. No, tämän hankkeen myötä selviää, mikä tilanne on Suomessa. Helsingin kaupungin osahankkeessa kehitetään vähähiilisiä hankintoja pilotoimalla hiilijalanjäljen laskentamenetelmiä ja lisäksi kehittämällä kriteerejä tälle vähähiilisyydelle hankintaan. Tässä hankkeessa me valitaan 4-5 hankintaryhmää, eli tuotteita tai palveluita, joihin me sitten pilotoidaan näitä koko elinkaaren huomioivia laskentamalleja. Ja tämmöisiä hankintaryhmiä voisi olla vaikkapa rakentaminen tai ruoka tai vaikka kuljetukset. Sen lisäksi tässä hankkeessa me myös arvioidaan näiden oikeiden hankintojen vaikuttavuutta ilmastonäkökulmasta. Julkiset hankinnat muodostaa 40% Helsingin kaupungin vuosittaisista menoista. Ja Suomessa me käytetään julkisiin hankintoihin 30 miljardia euroa vuosittain. Eli puhutaan tosi isoista summista. Tässä hankkeessa mun mielestä on kaikkein hienointa se, että me tehdään oikeita hankintakeissejä ja meillä on näin mahdollisuus vaikuttaa siihen, että me edistetään ympäristöystävällisten tuotteiden ja palveluiden kehittymistä ja pääsyä markkinoille. Hankkeessa tosi isossa roolissa on aktiivinen markkinavuoropuhelu yritysten, muiden kaupunkien ja kuntien ja tutkimuslaitosten kanssa. Sen lisäksi me halutaan panostaa aktiiviseen viestintään ja siihen, että kun me nyt saadaan hyviä
kokemuksia tästä meidän osahankkeesta niin, että me myös jalkautetaan niitä sitten muihin Suomen kuntiin ja kaupunkeihin. Hankkeen tavoitteita ovat muun muassa energiankulutuksen vähentäminen, uusiutuvan energian käytön lisääminen sekä kulutuksen ohjaaminen matalamman kysynnän aikaan. Innovatiivisia ratkaisuja toteutetaan laiteinvestoinnein julkisissa rakennuksissa, kuten kouluissa, päiväkodeissa, kaupungin toimistotiloissa. Meidän suunniteltuja toimenpiteitä ovat esimerkiksi kaksisuuntainen kaukolämpö, kaukolämmön kysyntäjousto sekä aurinkoenergiavarastointi. Energiankulutuksen saaminen näkyväksi kuluttajille reaaliaikaisen seurantajärjestelmän avulla sekä kuntalaisten kannustaminen esimerkiksi viestinnän keinoin ilmastonmuutoksen torjumiseen ovat erittäin tärkeitä. Mukana olevissa kohteissa on tavoitteena säästää energiankulutuksesta 50%. Tulevaisuuden energiajärjestelmässä sähkön tuotanto vaihtelee voimakkaasti ja energian varastoinnille on tarvetta. Lappeenrannan osahankkeessa toteutetaan uusi innovatiivinen lämpöakku, jossa lämpö varastoidaan faasimuunnosmateriaaliin. Lämpöakku sijoitetaan Mustolan alueen kaukolämpöverkostoon. Mustolan alueella on käytössä erillinen kaukolämpöverkosto, jossa lämpö tuotetaan vielä maakaasulla ja polttoöljyllä. Toteutettavan lämpövaraston koko on 10 megawattituntia, joten toimintaa päästään testaamaan todellisessa kokoluokassa ja toimintaympäristössä. Hankkeen tavoitteena on vähentää kasvihuonekaasupäästöjä lämmön tuotannossa. Lämpövarastoa ladataan edullisella ja vähäpäästöisellä sähköllä ja sähkön hinnan ollessa korkea ja päästökertoimen ollessa korkea puretaan akusta lämpöä kaukolämpöverkostoon. Meillä täällä Raumalla Seaside Industry Parkissa toimii yli 30 yritystä, joista suurin osa on keskittynyt meriteollisuuteen. Hankkeen myötä on tarkoitus toteuttaa uusi älykäs digitaalista teknologiaa hyödyntävä mittaus- ja seurantajärjestelmä. Järjestelmän avulla pyritään optimoimaan alueella tapahtuvaa energian ja muiden resurssien kulutusta. Uusi järjestelmä mahdollistaa aiempaa huomattavasti tarkemman asiakaskohtaisen laskutuksen. Uuden järjestelmän myötä käyttäjät saavat reaaliaikaista tietoa prosessista ja pystyvät säätämään sitä tarvittaessa jopa sen käynnissä ollessa. Lisäksi tavoitteenamme on, että järjestelmä olisi tulevaisuudessa mahdollista monistaa myös muihin vastaaviin kohteisiin Suomessa ja miksei myös laajemminkin. Kanemure toimii myös Iissä. Iilaakso toteuttaa osahanketta, jossa otetaan kuntalaisia vähähiilisyyteen. Ilmastonmuutoksen torjuminen on meille tärkeää, mutta tuleville sukupolville se on elinehto. Iissä on tehty paljon, lukemattomilla tavoilla. Me halutaan viedä samaa osaamista kaikkialle. Hankkeessa Muhokselle, Tyrnävälle ja Pyhäjärvelle. Iissä työtä toteuttaa Mannisen Kari. Me aiotaan monistaa Kari joka kuntaan.